paralla taas kaikki on TCP täällä tervetuloa NHL 24 peliin pariin. Uutta riibiliä. Utahi saatiin päätökseen. Jos ennen tätä videota ei ole tullut koko sarjan video, niin todennäköisesti on tulossa. Eli vielä kertauksena kaikki, kaikki mitä Utahissa tapahtui neljä, neljän kauden aikana teille. Kysyin myös tuolta yhteisösivulla meidän YouTube-kanavalla, että mitä seuraavaksi ja kuvaruudussa tulokset, tämänhetkiset tulokset, kun tämä nauhoittelen, niin rebuildia haluttiin siellä. Ja ajattelin, että voisin tehdä samaan ta tapaan kuin toi Utahisarja, eli kausi kerrallaan rebuildia jollain joukkueella. Ja ajattelin, että ensimmäisenä semmoista voitaisiin tehdä Pittsburgh Penguinsilla ihan siitä syystä, että Sidney Crosby Jevgeni Malkin, Chris Letang. Niillä on ainakin ihan järjettömät sopimukset tuolla Pittsburghissä. Ei mitään järkeä. Vanhoja eläköityviä pelaajia. Ja joukkue on siinä asemassa, missä se on. Niin lähetäpä katsomaan, kuulkaa nää, että mitenkä se Pittsburghi voitaisiin uudelleen rakentaa niin, että olisi vähän fiksumpi palkkarakenne, plus että siitä saataisiin jopa playoff-joukkue, ehkä jopa Stanley Cup-mestari tai vähintään finaalisti, miltä kuulostaisi. Jos tykkää, paina peukkua, mennään katsomaan minkälainen joukkue meillä on kasassa. Ja täällä ollaan, ja minä unohdin ihan kokonaan, että Erik Karlsson piru siirtyi kans tänne joukkueeseen. Yhdeksän miljoonaa! Mitä tuo? Montako vuotta? Ei herran Jumala. 1, 2, 3. 4 vuotta ja 9 miljoonaa. Ok, 8, 7, 3, 3. Kipuun rajoilla ollaan, että maksetaanko 9 miljoonaa pakille. City Crossilla 8,7 miljoonaa 2 vuotta. 3, 6. Mä luulen, että Sydney. Me ei ainakaan. Ei. ei. Ainakaan tuohon musta sopimusta uutta sille. Jevgeni Malkin. 87 overalli 37, 1, 2, 3, 4, 3 vuotta ja 6,1 miljoonaa. 3 vuotta, niin se on 40. Ei varmaan enää sen jälkeen jatka. Chris Letan, 85 overalli 36, 6,1 miljoonaa. 1, 2, 3, 4, 5, 5 vuotta. Yhtä paljon kuin Richard Rakelilla on 5 miljoonan dollarin sopparia ja se on 84 overaali 30. Brandon Rust 84 overaali 31. 5,1,25 miljoonaa. Meillä menee kuuteen kärkipelaajaan Kolo, yli 30 miljoonaa. Ah, meillä on melkein vajaa 2 miljoonaa palkkakattoon. Sopimukset on täynnä. Michael Bunting tuli tänne. Se tuli... tuliko se Karolainasta? Tuli, tuliko se Karolainasta? Torontosta. No Toronto on sisäännyt jollekin muulle näitä... näitä pelaajia. E, ei ollut meillä. Bunting, 83 ja 4,5 miljoonaa. Kolme vuotta. Ryan Graves, 82 overall, 28, 4,5 miljoonaa. Kuusi vuotta. Ei herra Jumala näitä sopim sopimuksia. Mihal Pettersson, 82, 27, 4 miljoonaa. Onneksi vaan kaksi vuotta. Riley Smith, onko se Riley Smith? Orailismit oh, naureskelee vaan pankkiin mentäessä. 82 on 3,2, 5 miljoonaa. Onneksi vaan kaksi vuotta. Lars Ellerkin saa 81 overalle ka, 34 vuotiaana 2,450 miljoonaa kahe... kun sydämestä ottaa tämmöiset sopimukset. Ja me ei ole laitaisi katsottu vielä meidän maalivahteja, missä... No, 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 Tristan Chari, 84 overall, 28, 5,3475 miljoonaa, 345 vuotta. Apua. Oh. Uh. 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 Ei ole hyvää tämä. Ei ole hyvää tämä mut me lähdetään katsomaan, miten tämä joukkue... Onko, onko, vapailla pelaajilla ketään? No eihän täällä tietenkään oo. Jo, Miksi mulla on karva, jossa roikkuu täällä? Mene pois! Ah, overallin puolesta. Kovin on Josh Bailey. Alin kutonen, alle miljoona, kolme kolme, ei. Ah, maalivahteja. Martin Jones, 81 overaali. Ei hirveä... Mikä meillä on varauspolitiikka, Varauspuoroja onko meillä? Meillä ei ole tulevaan draftiin kuin kakkonen, nelonen, kutonen ja kaksi seiska. Eli periaatteessa tähän joukkueeseen on tänkätty kaikki mahdollinen menestyssauma tälle joukkueelle. Mä haluaisin kyllä ykköskierroksen varauksen jostain. Mielellään sen omaan. Koska... on siitä, että halutaanko me räjäyttää tämä joukkue atomiksi nyt vai huomenna. Ja minä melkein teen niin, että me pelataan tämä kausi näillä. Ja katsotaan, mihin, mikä meillä on vertailukohta sitten, kun mennään kauteen numero kaksi, jolloin me räjäytetään tämä joukkue atomeiksi. Joten minä lähen, en tiedä, edes viittinkö mä mitään. Meillä ei joku, okei, no jos me halutaan löytää jotain prospekteja joukkueeseen, tarvitaan niitä. Onko meillä sainaamattomia pelaajia? Sekin piti katsoa. Sopimustilanne. Onko meillä prospekteja joukkueessa? Äh, ei sopimusta. Renda Jäger, Reiden Jäger, 72, eliitti, aika hyvää. Hyvä, hyvä rakennuspalikka keskusyökkäjänä. Totta kai Junnure lätkää vielä. Emil Järventie top 6, 6, 3. Kalle Kangas, joo, 6, 1, 7, pakki vaan. Collins, Foster, niistä ei mitään. Onko meillä maalivahtipuolella prospekteja? Ei. Onko meillä organisaatiossa? Jesper Plunkvisti äh, on aika hyvä. Lindberg on hyvä. Murasovilla pieni eliitti. Eli Junnu maalivahtaja löytyy organisaatiosta puolustukseen. Radbon, Owellet, Pickering, Nickel Kangas. Ka Ka Joo. Jos meillä on organisaatiossa neljä pakkia, paljon meillä on ylhäällä puolustajia. Onko meillä te... 1, Yksi, kaksi, kolme, neljä, 6, kuusi, Meillä on ylhäällä seitsemän pakkia, alhaalla neljä pakkia. Tuota, miten tämä joku Laitureita organisaatio oikealle on. Vini, Hino, Mitä se tekee täällä? Kuustinen, no joo, top 6, 7, 7. 72. joo. Tuohon on niinku kuusi kappaletta laitureita. Pääkokoonpanossa on viisi kappaletta laitureita. Rust, Smith, Carter, Puljujärvi, Bemström. Ah. Organisaatiossa vasemmalle on vittu monta. Anteeksi. Siis kettu, montako näitä on? Meillä ei ole vasemmalle laidalle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sanon nyt, että organisaatiossa on sitten 2, neljä vaan. Toista kaksi tienaa 9,5 miljoonaa. Alempien kenttien laiturit on kyllä ihan kuraa ja ka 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 Ai, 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 ai. Sentterit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 sentteriä on sainattu. 7 alas. Mi Pääkokoonpanossa on 5. Totta kai siellä on viis. Oi voi voi. Oi voi voi minua. Mihin minä lähdin? Joku laituri joudutaan nyt heittää susille tuolta alhaalta, että me saadaan edes seitsemän pakkia joukkueeseen. Mä en usko, että ne on mitään isoja juttuja, joten palataan, kun kausi on alussa ja meillä on kokoonpanot kunnossa tuota, kauden alkua ajatellen. No niin, nyt alkaa kauden alku olla lähellä ja... <coughs> Ei, on mennyt hyvin. Katsotaan ketjut ihan ensimmäisenä. Malkin kumminkin seitsemän pinnaa seitsemän peliin. Kentälliset näyttää seuraavanlaisilta tähän ensimmäiseen kauteen. rakeilla. Crosby, Malkin ykköskenttä, ainut joka saa plussaa. Niin. Banting, Eller, Rast kakkonen. Riley Smig, Noah Azari, Emil Pemström, kolmonen. Andreas Johansson, Jeff Carter ja Jesse Puljujärvi, neljäs parempiakin ketjukoostumuksia saataisiin, siellä on vanhoja kavereita tuolla, mutta minä en halua niitä pistää pelaavaan kokoonpanoon. Puolustus, uh, P.O.J. Pierre o, Oliver Joseph ykkösessä, Carsonin kanssa, Ryan äh, Graves, Chris Letangin kanssa kakkosessa, John Ludwig nuorena kaverina ottaa vauhtia tuolta Markus Petterssonin kanssa kolmosparista. Ylivoima, Ykkönen, ykköseen on lyöty kaikki, kaikki kaverit, paitsi leta, no itse asiassa Letan Carson on sillä Malkin Crosby rakeella, kakkos YV, Bunting, Smith, Pulju, Rust, Joseph ja ei kukaan osaa aloittaa tosta. Ehkä täälläkin, ehkä mä Riley Smith vois, voisi ottaa Elleriin, niin me saadaan etes joku, joka osaa aloittaa tähän kenttään. Ja Eller on itse Hyvä, otetaan Eller tohon, muutetaan sen verran tuonne. Mä osaan laittaa kiekkoa. eikö täällä joku? Ei. Köhö, köh, no on Josefille se. Ja vaihdetaan Eller tonne keskusyökkäiksi. noin. Siinä noin ylivoimat, neljän miehen ylivoimaa, Rakel, Malkin, Crosby, Carlson ja toinen neljä miehen ylivoima on Pulju, Ellerast, Letangi. AV-puolella Joo, joo, emme, emme, emme tarvita tuommoista. Joo, me pois. Uh, Asiaari Rast, Peterson Letaan, ykkönen, kakkosessa Malkin Rakel Carlson Graves ja kolmonen Prospi, Eller Joseph Peterson. Ja maalivahtina tietenkin Tristan Charry, Adam, uh, Adam onhan Alex Nedelkovic, Maalivahin vaihtoja ei ole päällä, joten meikä pyöräyttelee aina noita tuossa ympyrää, mutta katsotaan toi meidän pre-season. Malkin tosiaan seitsemän peliin, seitsemän pinnaa oli kärkinimi, voitettiin tasa yksi peli, sää meni hyvin. Crospilla myöskin ja miinuksia tulee kun kaikkea mahdollista. Smith Asiari siinä äh, myöskin seitsemässä letangin Rakel 6, Rasti Carson 5 ja sitten tipahtaa kun lehmähäntä. Ja Connor ja Carter. Carter pelasi tuota, seitsemän peliä nollatehoilla tehoilla ja Drew O'Connor. Joo, kaksi peliä vaan. En tiedä, miten se on saanut. Miten täällä on osaa pelannut kaksi matsia? Ei kun niin oli ennen siinä, kun minä pyörittelin näitä kenttiä, niin silloin pari matsia krettiin pelata. Siitähän se johtuu. Maalivahdit, äh, Tristan Cherry pelasi seitsemän, voitti niistä yhden, kahdeksan, seitsemän, kahdeksan. Aleksanen tuli yhdessä häviössä maalille ja pelasi 9 2 9, 1, 8, 5, joten preseason oli kuraa joukkueen osalta. Toivon mukaan runkosarja menee paremmin. 3,14 maalia tehtiin, 4,14 päästettiin, ylivoima 16 pinnaa, alivoima 80 pinnaa. Vieras hävittiin kaikki, kotona voitettiin 1-2, ja meni jatkoilla tappiolliseksi. Joten! Näistä lähtökohdista lähdetään simuloimaan kautta eteenpäin. Palataan vuoden vaihteessa asiaan. Katsotaan, miltä sitten ensimmäinen kausi näyttää. Tarvitaanko jo deadlineilla tehdä jotain muutoksia. Jos jotain hyviä tredejä tulee, niin ehkä voin ottaa niitä tosta. Mutta ajatus oli, että mentäisiin tällä joukkueella loppuun asti. Katsotaan, mihin päädytään ja ruvetaan sitten toisella kaudella uudelleen rakentamaan oppoota, Joten, äh, joo palataan asiaan, kun on jotain kerrottavaa. No niin pitkään ja hartaasti on tahkottu. Ja saldo näyttää 19 ja 16. Välillä meni paremmin, välillä huonommin. Mennään katsomaan tilastoja. 19 ja 16, me ollaan tossa aika keskipakkaa, 35 ottelua, meillä on pelattu kolme matsia vähemmän kuin Blue Jackets, joka on meidän edellä. Mutta saman verran matsia kuin Devils ja Rangers, jotka on Aika paljon karuussa meistä. Kolumbuksen kanssa taistellaan villikorttipaikasta. Karolaina ehkä siinä vielä o, o, niin kuin iskuetäisyydellä. Philadelphia ja Islanders on meidän kanssa tasoissa meidän divisionassa. 122 maalia. Se on divisiona eniten 3,49. Yhtä paljon tehdään maalia kuin Mutta sitten toi 109 on divisionan kolmanneksi eniten. Eli 3,11 maalia tehdä, päästetään. Eli me pääsetään liikaa maaleja, mikä on huono. YV 16,4 prosenttia, Divarin toiseksi paras. Ei se riitä, se ei riitä liikassa mihinkään. Alivoima 8,21. Divisionassa ei pärjätä, mutta 8,2 on ihan hyvää mun mielestä. Kotona 10 ja 7, vieressä 9 ja 9. Ei nyt, ei voi olla, no. Tällä joukkoilla ja noilla rahoilla, mitä nuo kaverit saa, niin pitäisi pärjätä paremmin, mutta en mä ihan hirveästi valita. Vanha herra Sidni siellä painaa. 41 pinnaa 35 peliin plus 18. Ihan hyvät tehot. Erik Karsson siinä kakkosena 37 pinnaa 35 matsiin. 9 maalia 28 syöttöä. Ihan se miisti ok. Malkin 28 pinnaa 35 on vähän vähänlaisesti. 9 plus 19. Richard Rakell on näköjään meidän maalipyssy. 14 maalia, 20, 35 pelin 25 pinnaa. Jos Richard Rakell on tämän joukkueen maalipyssy, niin meillä on, on, on aika paljon ongelmia. Rasti Letangin 24 pinnassa. Eller 21, Bantin 15, Puljujärvi 15. Pulju on ensimmäinen, joka on miinuksella. Pelaa neloskenttää ja YVtä. yvelä 5 pinnaa hyvät tehot ylivoimalla. Uh, Noel Asiari 15 pinnaa miinus 7. Riley Smith 14 pinnaa miinus 8. Noin kolmoskentän kavereita, ketä tuossa on. Jeff Carter 12 pinnaa neloskentästä plus 2. Uh, uh, Pierre Oliver Joseppi 11 pinnaa plus 18. Hyvät tehot yksi pinna YVllä. Ei oo pistennikkari. Emil Pemström 11 pinnaa miinus 10. Kolmoskenttä kokonaisuudessaan ei näköjään toimi. Andreas Johansen pelaa siellä nelosen laidalla sieltä yhdeksän pinnaa. Pettersson kolmosparista. Nietokin on pelannut 13 matsia, 5 maalia, kaksi 2 syöttöä, seitsemän pinnaa. Tällä hetkelläkin taitaa duunailla kakkoskentässä, kun on pelaaja loukkaantuneena. Ryan Graves 6 pinnaa, 4 maalia. John Ludwig 6 pinnaa, 4 maalia. Ihan hyvä. Plus minus vaan nollilla. Uh, Drew O'Connor on pelannut yhden matsin nolla tehoa, mutta kolmoskenttä, pitäisikö sinne nyt jotain ehkä kehittää? Maalivahit, Tristan Chari 29 peliä 16 voittoa, 3 nolla peliä 9 16, 2, 2. ihan hyvä. Aleks uh, Alex Nedelkovic, 8 peliä 3 voittoa, 5 tappiota, 8, 8, 7, 3, 8, 9. Nedelkovicia ei ehkä kannata laittaa tonne maaliin. Mutta se kolmoskenttä, käydään tsekkaa se. Ja tosiaan Riley Smith, Noel Asiari ja Emil Pemströmi kolmas kenttää, niin ei ihan, ihan hyvää, hyvä näytä. Asiari kyllä sopii ihan mihin vaan ja x factorita kolme vuotta kahden milin asiaari sopimus ei ole paha. Mutta sitten täällä on tämmöinen 5 miljoonaa Smith, joka, joka ei kyllä, ei kyllä noniin, no niin, Matt Nieto on nyt tuolla kakkossa sen takia kun, kuka siitä on loukkaantunut? Kerrotaan. Sieltä oli, ää, miksi me ei nähdä loukkaantuneita tässä? Oikein laita hyökkää, kukaan sieltä on loukkaantunut. Mik, miksi tää ei näytä viltissä niitä loukkaantuneita? En tiedä. Joku sieltä, Rasti on loukkaantunut, niin onkin rajanraasti niin sen takia Matt Nieto on tossa kakkosessa nytten. Mitä me tälle kolmoselle pystytään tekemään? Kasina on semmonen? Drew O'Connor tulee tuolta. Pystyykö Asiari? Asiari pystyy pelaa oikeella. Eli jos me otetaan Bemströmi pois. Kokeillaan. Mikä on Asiari? No, entäs me otetaan Drew Connors tohon. Tohon noin ja Bemströmin tilalle Asiari. La, pääsee pelaamaan laiturin paikkaa. Plus ykkönen, joo. Dryokonori, 65 aloitukset. Asiaarilla 78. No, ehkä me kumminkin näin otetaan. Dryokonori, mutta <laughs> Riley Smith, saitaisiko me myydä deadlineilla Riley Smithti. Meillä on muutamia tarjouksia tullut. Äh, Bantingista Buntingista ja kukahan se toinen oli? Rakeelista. Että et pitäisi niinku vaihtaa. Kolumbus tarjosi meille Merslinskisiä ja sitten varausvuoroja vaihdeltas päittäin tuossa. Mutta mä, mä luulen, että me painellaan sinne deadlineille ja katsotaan, missä ollaan ja tehdään sitten päätöksiä lisää. No niin, nyt ollaan deadlineilla ja mm, miten se nyt kauniisti sanoo? 31 28, 2, eli 31.30. 30 Me ollaan aika heikko joukkue. Ei, ei ihan hyvin olla pärjätty. Me, me ollaan ehdottomasti myyjä. Me lähdetään katsomaan, että saadaanko me mitään, mitään aikaan. Ketä täällä on? Eri Karssonin, no joo, meillä on niin kuin, näennäisesti blokissa, oi Swaymani olisi maaliin, mutta Swaymanilla taitaa loppu soppari tämän jäl jälkeen, voi olla helpompi saada tuolta. Lähdetään katsomaan, saadaanko me jotain, tuota, jos me ehdotetaan vaihtoa, katsotaan meidän vaihdettavia pelaajia, niin Crosby huippu, niin silläkin arvo on noin matala. P Malkkinia ei edes haluta, mutta sanotaan näin, että Rust voisi olla ihan hyvä kauppa, kauppa tuota, en tiedä. Sekin on yli 5 miljoonaa, mutta Ellerillä on pieni Bunting. Sieltä oli semmonen 27 pinnaa. Mitä sillä oli? Miinus 10. Bunting ehdottomasti, me voitaisiin vaikka järventien nostaa ylös sitten. Äh, uh, Smithillä on pieni vaihtoarvo, mutta sillä on järkky sopimus ja se ei ole nyt pelannut. Halutaan Riley Smithistä päästä eroon. Anaheimi haluaisi. kaan uh, Kamu haluaisi. Boston haluaisi. Me voitaisiin ottaa, ottaa vaihtovuoro tästä. Uh, Jolta joukkueelta, Kälkäri. haltaisiko mä Kälkäriltä joku varausvuoro? Uh, on ehkä liikaa onkin. Kälkäri omistaisi liikaa pelaajia. Me pitäisi ottaa että joku pelaaja. Joku loppuva soppari. Joku loppuva soppari. Kaikki kenttäpelaajat pistetään tonne noin. Salarin mukaan. Onko sieltä loppuvia? Tuolla on. Backlundilla loppuu. Sillä 5 miljoonaa. Mm silläkin on vaihtoarvoa, vaan kun tulee vaihtotarjous. Richard Rakel, meidän vitoinen, Kolumpuksen kakkonen, kolmonen ja Merslinskis. Mutta Rakel on meidän, silloin on viisi vuotta tuota viiden millin diiliä. Se ei... Rakel on ollut meidän paras, mutta on vaan top kuutonen. Me saatas tälle vuodelle kolmonen, ensi vuodelle kakkonen ja maalivahti, jolla me voitaisiin Tristan Cherry heivaa Uitsin ne vaadaan ja noin säilyttäisi vielä sen palkasta puolitoista miljoonaa. Mitä, mitä, Saahanko me jotain aikaan tästä? Kohde, elää, kohde ei ole enää joukkas. Mitä? Kauppaskonneeseen niin jo. Ne tarjoaa meille trade, ja kun me ruvetaan katsoa sitä, niin jo pelaaja... Okei. Okay. Eli Merslinski siirtyi jonnekin. Miksi meillä nyt meni, meni tämä? Ah. Itse katsotaan, katsotaan, näin. Ää, etsi kauppaa ja laitetaan se meidän, meidän kallispalkkanen Railismit täältä. Ja katsotaan mitä, mitä, sanotaan. Mitä me saadaan Railismitistä? Anaheimi vitonea ja seiska. Bostonin Viton ja Regula. Loppuva sopimus Regula uudestaan. Tarvitaan kutosta. Kälkärin kutonen ja Dan Vladar. Vladar ja Seiska. Vitonen ja kutonen. Äh, Barraus ja Vitonen. Mäkiiniemi ja Vitonen. Kutonen ja Mäkiiniemi. Vitonen ja Seiska. Kutonen. Kaksi kutosta. Tämä Smithistä. Sillä on kaksi vuotta Me ei ihan hirveätä saada. Ähm. No. Mitäs jos me... Mitäs, jos me kokeillaan rakelia, mitä, mitä, meille tarjotaan rakelista? Fabian Lyselillä on kolme vuotta halpaa sopimusta. Bostonin kolmonen ja nelonen. Kolmonen ensi vuodelle, nelonen tälle vuodelle. Bostonin ykkönen ensi vuodelle ja regula. Saataisiin ensi vuoden Bostonin ykkösvaraus tälle vuodelle me, me, me kyllä tarvittaisiin tälle. Tällaisin tämän vuoden ykkönen ja ensi vuoden kolmonen. Richard Rakelista, jolla on viisi vuotta viisi miljoonaa. Seuraava on Petrovi, jolla on kolme vuotta ja kolmonen ja nelonen Oilersilta. Iltomaa siinä jolla on vuosi soppari, halpa kolmonen ja nelonen. Svetskovi, on kolme vuotta. Mitä tapahtuu? Älkää nyt tunkeko tänne. Kolmonen, nelonen, Sohora, Shea, Samboranta, Koloranan kolmonen ja Holm. En mä halua antaa... Ei, ei. Antakaa mulle takaisin se äsken, mitä siellä oli. Mitä? Itse kauppaa Richard Rakel. Me saadaan Richard Rakelilla ykköskerroksen varaus. Ja mä luulen, että me tullaan ottamaan se... nyt, missä me oltiin. Vai Lähtikö sieltä Dallasin? Dallasi ei enää ole kauppamassa ykköstä. Ainut mitä me saahan niin on Bostonin ykkönen. Voi voi voi. Mitä, mitä täällä tapahtuu? Mitä jos me äh, otetaan rasti tohon? Rastilla on pikkasen pienempi vaihtoarvo. Tämä me saadaan rastista Lysel 25, Petrovi 25, äh, Schaeffle ja kolmonen, äh, Schaeffer ja kolmonen, ja äh, kolmonen, Nick Ledi ja kolmonen ja nelonen, mikä, mikä Nick Lediäkään, vaikka se on kolme vuotta. Miksi mä en ottanut sitä Dallasin tradeä? Mm, mitään muuta. Letangi. Malkin oikeesti. Malkin on tehnyt tänä vuonna ihan hyvää tehot. Onko meillä minkä verran aikaa? Kahve, kah, joo. 50 pinnaa tehnyt kumminkin. Mutta mitä, saataisiko me Malkinista jotain? Tampan kakkonen tälle vuodelle, Kolumbuksen 3 ensi vuodelle ja tuo Schaeferi, <coughs> Samat ja Svetskovi, ei, ei, ei lähde noilla. Mä nyt haluan katsoa se Richard Rakeli. Jos me saatas joku ykköskierroksen varaus Rakelista, niin se olisi aika kova. Mitä jos me lähdetään työntämään Richard Rakelia, ja Seattleen, Seattle ykköskierroksen ja Sean Wrightin, joka on pieni eliittikeskusyökkäys, olisi kolme vuotta diiliä jäljellä Rakeli ja meidän kutonen, Mä en usko, että menee läpi. Ei riitä. Me tarvitaan tänne joku toinen pelaaja. Onko meillä? Me katsotaan keskushyökkäjä puolta. Konomarvi, mikä on AHL, olisi ihan hyvä. Meillä olisi toi Konori, mikä olisi tossa, mistä me voitaisiin olla luopumassa. me laitetaan Konori tohon, annetaan sen lisäksi niille vielä varausvuoro. Varausvuoro ensi vuodelle. Antaa vitonen ensi vuodelle. Rakel Konor. Onko se liikaa Sean Wrightista? ja Pistetään tänne vielä. Tota, me halutaan varata toiselle seiska. Tänään sanoo. Riittäisikö Sean Wrightin ja ykköskierroksen varaukseen pelkästään? Ei. Kokeillaanpa vielä uudelleen se rakeeli etsi kauppaa, jos me saadaan sieltä joku ykköskierroksen pikki muu kuin se mitä, no niin, Boston an... Kälkäri antaisi kakkosen ja vitosen Vladarin. Ei, ei, minkä takia me ei otettu sitä Dallasin tradeä? No niin, nyt saatto löytyä yksi, millä voidaan vapauttaa palkkakattoon tilaa. Philip Sadina Sharksista. Vuosi jäljellä Buntingiin kakkoskenttään. Ihan äh, tota, äh, tota pä, mutta me halutaan. Näillä on se meidän ykkönen. Mutta saadaanko me... Oh, Sharksin kakkonen. Sharksin kakkonen, jos me annetaan... Ensi vuodelle vitonen. Ei varmaan riitä. Ai, saataisko me kolmonen tälle vuodelle? Ei ole, mutta... entäs tuo Devilsin kakkonen? Mä annetaan vitonen. Sadinailla on loppuva sopimus. Pienennetään palkkoja. Samaa pelaaja. Miten käy? Arvo ei ole riittävä. Entäs me annetaan nelonen ensi vuodelle? Saadaan kakkonen tälle vuodelle. New Jerseyn sellainen arvo on liian pieni. No nelonen ja seiska ensi vuodelle. Jos me saadaan, no jos me halutaan, jos me otetaan näiltä, näiltä sitten vaikka Sarksin seiska tälle vuodelle, mitä nämä sanoo. Arvoilla ei riittävä, otetaan se seiska sieltä pois. Ja se on hyväksytty. Michael Panting San Jose Sarksin, Philip Sadina meille. Yksi Trade tehty, millä saadaan palkkoja alemmaksi. Mä etsin vielä kerran kauppaa sille, sille tota, rakeelille. Onko tänne tullut jotain? Haluaako joku nyt Boston antaa se ykköskierroksen varauksen ensi vuodeksi? No, Nick Ledi. Me ei tohmo lähetä. Miten se tuo Brandon Rast? Saadaanko Rastilla yhtään parempaa? Washingtonin kolmonen, Bostonin kolmonen, Regula, Lady ja joo. Yksi kauppa saatiin aikaan. Y yksi itse asiassa, tuleeko vielä tarjous? Lars Eller, meidän kolmonen, Nikla. E yksi, mitä mä voisin kokeilla vielä, on... Etsiä Dristan Charille ottajaa. Maalivahit. Tristan Charri. Kasinelle on verran iso sopimus. Pieni vaihtoehto Ersoni, olisi loppuva soppari kolmonen ja nelonen ensi vuodelle, on ainut. Ersonilla on loppuva sopimus. Me ei ruveta tänkkää kumminkaan nytten vielä tätä kautta. Yksi treidi saatiin. Mennään sillä kausi loppuun ja katsotaan, päästäänkö me playoffeihin vai ei. No niin, runkosarja taputeltu. Sidney Crosby 102 tehopinnaa. Ja me ei päästy pudotuspeleihin. Mennään katsomaan tilasta. Joo, Sidney Crosby naputti 102 pinnaa. 32 plus 70, ihan jäätävät tehot. Erik Carlson 81 pinnaa, mutta miinus 1. Jevkeni Malkin 73 pinnaa plus 12. Richard Rakel 61 pinnaa plus 15. Brian Rust 50 pinnaa minus 6. Lars Eller 47 pinnaa minus 8. Filip Sadina 46 pinnaa minus 17. Paljon se teki niistä meillä? Paljon teki. 21 peli 11. yhän mm. Yhden ylivoimalla, joo, joo. Palkkoja saatiin alaspäin, mutta Sadina, en tiedä, ehkä se ei sovellu vaan meille tarpeeksi hyvin. Katsotaan, katsotaan mitä Filip Sadinalle käy. Chris Letang 45 pinnaa, Puljujärvi 28, Asiaari 27, Josep 26, Nieto 22, Carter 21. Johnson 17, Riley Smith 15. Riley Smith lähtee tästä joukkoista kun leppä kun minä vaan pääsen tekemään tuhoja, niin Oi, oi, oi. Ei, tästä, ei tästä hyvää heilu. Ei tästä hyvää heilu. Tristan Chari. 4-0 peliä, 9-0, Chari ei ihan ihmeisiin pysty. 37 voittoa kumminkin 4-0 peliä. Sillä on ihan ok. Koko liikan osalta David Pasternak 61 plus 61. Järkyttävät tehot. Marshantti siinä rinnalla. 35, 84 syöttöä. Kirill Kaprizov teki 50 maalia, mutta se ei riitä mihinkään. Crosby oli pistepörssin nelonen. Missä on McDavid? Se on Elias Petterssonin alapuolella. konor Bedard ruukki ja siis on 99 pinnaa. katie Miller Vancouverille 97 pinnaa. Brock Bursari siinä rinnalla 95. Järkyttäviä pistemääriä. Puolustajat, Keil Makari 90, Erik Carson 81, Makari voittaa Noriksen. Queen Hughes 74, Victor Heitman 73, Mäkää voi 72, Heiskanenkin 71 pinnaa, ihan hyvin. Josi vähän pettymys, 64 pinnaa, Brent Burns, Karolainalle 62, Rasmus Daliin 60. Maali, Vahdit, Vasilevski 40 voittoa, Demko 39, Kruubaver 38, niin Ottingerilläkin, Bobrovskilla myös. Tristan Jari siellä 37. ihan hyvin mukana. Mistä se johtuu sitten, että tämä joukkue ei päässyt pudotuspeleihin? Omaassa divaarissa viidensiä. 87 pinnaa jäätiin neljä pistettä New York Islandersista, joka ei myöskään mennyt pudotuspeleihin. Ostan yli 90 pinnaa kairaa. Maaleja tehtiin 3.18 per matsi, mikä on kolmanneksi eniten. Eli tehtiin ihan hyvin maaleja. Maaleja päästettiin. 3.21, mikä on toisiksi eniten. Sieltä löytyy se syy. Puolustus peli. Siinä on se kaiken A ja O. Ylivoima. 19 pinnaa, mikä oli divari, oman divarin toisiksi parasta Karolaina perässä. Siihen se ei kaatunut. Alivoima 865 on Divarin toisiksi parasta. Siihen se ei kaatunut. Kotisaldo 23-16-2-23-18. Vieraissa 18-23 eli 18 ja 23. Vieras kentällä hävittiin vaan vähän liikaa pelejä. Viimeiset 10, 5, 4 ja 1. Ei myöskään päätetty kautta hirveän hyvin. Kertokaa kommenteissa, miten me lähetään, ketkä on ne pelaajat tästä joukkueesta, ketkä me nakataan pihalle ensimmäisenä ja ketä tuolta voitais ottaa meille joukkueeseen. Tämä joukkue kaipaa riipilliä, se alkaa kaudesta numero kaksi. Palataan sen videomerkeissä asiaan. Paina peukkua, tykkää videosta, tilaa kanava, jos et ole sitä tehnyt. Ja kerro kaverille kanssa, että tämmöistä juttua on. Tuhatta tilaajaa kohde ollaan menossa, senne halutaan loppuvuoteen mennessä. Niin nähdään seuraavalla videolla, asson tein sepää täällä, kiitti seurasta, morjens!